90-luvun lopulla laskennallisesti keskiverto suomalaisen kunto riitti 8 tunnin tavalliseen työpäivään, ennen kuin väsymys ja nääntymys iski. Niin nyt tuo raja on 6 tunnissa. Näin se on. Sanoisin, että sinne vuonna tämän kaksipa mielessä. Rintamalla ja neuvoo, mitä seuraavaksi tehdään. Ja arvoisa yleisö, räikyvät aplodit! Kimi Räikkönen lähtee elämänsä ensimmäiseen ralliin. Katse tiukasti keskittyneenä. Ja... ensimmäiselle pätkälle kokeneen kartturin kanssa. No ei se oikeastaan, jotenkin vähän jännitty, mutta se tuli äsken ajan. Ammattimien vieressä niin on helpompi. Minkä verran tuo nuotin kuunteleminen, tuottiko se alussa vaikeuksia? Tietysti ihan F1:ssä ei näin paljon ohjeita sieltä tiimipäälliköltä tule. No ei tule, että tietenkin heillä oli vähän vaikeaa. Mennään me molemmiksi vähän taakse. Tänään on ollut huomenta, että on päätöksiä. Mä tulin lujempaa, mutta ei tässä ole, kun saa ajettu lisää. Eli onko tarkoitus, Kimi Räikkönen, vielä jatkaa tätä ralliuraa? Eli nähdäänkö sinut vielä tulevaisuudessakin ralliauton ratissa? Ei tästä ei mitään muuta kuin lämpimät onnittelut. Arvoisa yleisö, vielä kerran raikuvat aplodit. Kimi Räikkönen, Kai Lindström kaksikko ja näin nuo viralliset palkintokellot Heikki Poraselta, kilpailun isältä. Ja näin. Arvoisa yleisö, vielä kerran raikuvat aplodit. Formula 1 maailmanmestari Kimi Räikkönen. Kyllä. Ja ennen kaikkea isä Matille terveisiä myöskin täältä meidän tornista.